Tervetuloa viettämään RetroYken kanssa joulua jouluisten videopelien parissa. Tai no, tämänkertainen peli ei vissiin hirveän joulunen ole. Viime vuodelta tuttu Home Alone PlayStation 2. Tämä on julkaistu ainoastaan Euroopassa. Ja ihan niin kuin hirveä määrä kiukkua siitä, että miten huonot peli tämä on. Ja mä pelasin tätä siinä viime vuoden jouluspesiaalissa vähän aikaa, mutta siis tosi pintaraapasu, niin testataan nyt pikkusen paremmin. Tässä on nyt hahmovalikko, mulla on Carl, Kelly, Kevin ja Carly. Ja Kevin on samanniminen hahmo kuin mikä se on se alkuperäisten elokuvien päähahmo, mutta ihan niinku selkeästi erinäköinen, eli ei tää niinku sama Kev ole. Mutta pelataan nyt Kevinillä sitten. Lock all of the doors and windows on the perimeter of the level to stop the burglars from the breaking in. When the level is secure, dispose of the remaining burglars to complete the level. Eli kaikki ikkunat ja ovet pitää lukita, että rosvot ei pääse sisälle. Ja sitten loput. Mitä vitsiä. Kun kaikki on hoidettu, niin sitten loput rosvot pitää hoidella. Vissinkin. Ja ei saa jäädä Guinnessiin. Asia kunnossa. Tosiaan siis, niin kuin mä viimeiskin sanoin, niin ei tästä mitään vitsiä nyt. No niin, käytetään sit se vaikka tohon. Se heitti sen! Mä luulin, että se... Okei. Okay. Joo. Miten se laitetaan lukkoon ne ovet ja ikkunat? Siis tää mua niinku ihmetyttää, että... Siis tää pelihän on julkaistu ainoastaan Euroopassa. Ja tää on tosiaan siis Home Alone. Ja se kansikin on sen näköinen, että se on niin kuin elokuvaan liittyvä. Mutta sitten taas niin kuin tää ei sinänsä näytä mitenkään, että tää olisi mitään tekemistä sen elokuvan kanssa. Et joo, toki me estetään varkaita tulemasta tänne, mutta mä heittelen jauhosäkkejä ja lukisen ovia ja ikkunoita. No. Sitten tää, että Home Alone on kuitenkin niinku jouluelokuva, se on yksi niinku suurimpia jouluklassikoita. You have just collected an iron pickup, one selected, you can use this trap by pressing X. Niin suurimpia jouluklassikoita kuitenkin. Niin jotenkin sitä kuvittelisi, että tästäkin olisi tehty joulumainen. Mutta tämä on, niinku, tää on jossain keskikesällä tää homma. Täällä on niinku ihan vihreitä ja kukkia kasvaa ja niinku siis ei niinku minkään näköistä fiilistä, että tässä olisi oikeasti joulu. Unlocked. Mitä mä sitten yritän sitä? Sekin on unlocked. No nytkö mä saan ton sitten? Joo. Mä en oo vielä ihan hirveen pitkään pelannut. Mutta mä oon aika tylsistynyt jo nyt. Siis mä en saa... Aamulla loppu se toolsetti jo. Noniin, elikkä edestakaisin juoksentelua. Tästäkö sen saa sitten uudestaan? Joo, mä saan 2 niitä. Vaihdetaan tosta. Kokeillaan tota tarantulaa seuraavaksi. Mitä se tekee? Mä en muista yhtään tästä, vaan mä viime jouluna tästä tein videon. Niin mun muistikuva tästä on niinku melkein nollissa. Juokseeko sen kimppu? Eikö sekin heittäisi? Voi hyvänen aika. Olis se nyt ollut siistiä, että sen olisi voinut laittaa kipittämään tohon maahan sen tarantella ja se olisi juossut sinne ja hoidellut homman. Mutta ei kai sitten. Onks näissä edes mitään ero näissä aseissa sitten? Ja...
Miten mä en muista tätä ovien sulkemishommaa nyt yhtään? Ota siitä, ota! Ei vitsi, se lensi ohi se tarantella! Tarantula. Joo. Oh my god, jos koko leveli alkaa alusta, niin mä en jaksa mun elämää. Aa, mä pystyn jatkaa suoraan siitä. Nyt tarantula, heitä sitä. Noin, katosin jo seinäänpäin. Olipa se surkea ase, se tarantella. Mikä tämä saa sanoa nyt ollenkaan tämän sana? Ei tää tosta noin. Kato, kun se on vihane. Ota siitä. Ei, mä jäin taas kiinni. Siis noin aseet on ihan surkeita. Kuinka mut kertaa mä saan jäädä kiinni? Tää on joku paukkupommi. Heitetään se seuraavaksi. Siis toi jauhopussi on vissiin paras, joo. Räjähdä. Noin. Tappoksi se? Tää on ajatellut, että Kevin tappaa ihmisiä tässä pelissä. Ehkä seuraavassa kentässä on sitten lunta. Tämä on tosiaan ainoastaan Euroopassa julkaistu. Ja se, mikä tässä on jännittävää, on se, että tämä on CD:llä. Tai en tiedä, onko se jännittävää, mutta outoa. Koska Mitä vitsiä sä teet? Mä voin itsekin joutua niihin, kato. Se on locked jo. Niin tämä on CD:llä. Tämä on niinku suhteellisen myöhään julkaistu. Muistaakseni sen 2005 tai 2006. Tämä on niin kuin aikaisen elinkaaren loppupuolta jo PlayStation 2. Ja siihen aikaan kaikki pelit julkaistiin jo DVD:llä, mutta tämä on CD:llä. Ja se on tosi kummallinen ratkaisu. En tiedä mikä siihen, onko se ollut joku juttu Sonylla, että hei, meillä on täällä Euroopassa näitä PAL-CD-levyjä ihan hirveästi ylimääräisiä. Duunatkaa nyt joku peli ja sitten on, no olisiko Home Alone vaikka. Joku tämmöinen tarina siinä on pakko olla. Tätä ovea mä en äsken huomannut, että täällä oli tämmönen. Tuutsi sieltä läpi. Mä heitän sulla tarantella päähän, saakeli. Ei mulla oo tarantellaa enää, mä heitin kaikki mun tarantellat pois. Siis tähän elää rääkkäystä heitellä jotain tarantelloja täällä ympärinsä. Ota siitä. Se on locked. Mikä mulla on vielä hoitamatta sitten? Tässä kaikki hoidettu. Tämä. Ei, sekin on. Menehän siihen öljyyn. Kato. Vup! Musta mä kävellä sun yli edes tästä. Noin. Onko siinä? Noniin. Sitten mun pitää niinku noin työkalupakit käydä aina hakemassa. Vieläkin on jossain joku ovi. Se. Ei. Se on hoidettu. On se kaikki hoidettu jo. No mitä tässä nyt tapahtuu? Miksi tää ei mene nyt tästä läpi? Oh come on. Tuo tarantella on surkea ase. Vaikka mä heitän sen tolleen... No niin. Mitä käy, jos mä heittelen sitä niin pitkään, että sillä menee kaikki energiat, niin kuoleeko se? Eli voiko tässä tappaa ihmisiä? Mitä toi silitysrata tekee? Ai sekin heittää. Oi, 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 oi! Kuole! Mä haluun tappaa ton. No niin, vielä yksi osuma, niin sä oot kuollut. Kuoliko se nyt? Joo! Oh my god! Oh my god! Mä olen ihan superjärkyttynyt. Ei vitsi, mulla on nyt noin työkalupakit on loppunut. Tää on niinku suunniteltu silleen, että tää ärsyttäis mahdollisimman paljon. Miksi mä tarvitsen työkalupakkia oven lukitsemiseen? Mulla on mitään järkeä. Koskaan himaskaan silleen, että vaimo sanoi, että ei, retro ykä, voit sä käydä laittaa oven lukkoon, niin silloin kun mä löydän mun työkalupakkia. Mut mä voin tappaa ihmisiä, se on siistiä. Yksin kotona pelissä. Pikkulasten yksin kotona pelissä tapetaan vaan jengi. Se on oikeasti. Se on niinku, se on wildaamista se. Mä tapan sut. Oi, nyt mä mokasin, väärä nappi. Mä etin silitysradalla ovea ja se osui mua omaan päähän. Nyt mulla ei muuten Kevin enää hahmona, vaan mulla on tää joku tyttö. Mikä tän nimi olikaan? Karli tai joku, en mä muista enää. Mikä ovi mulla äsken jäi? Tulehan sieltä. Tää on niin kertoluokkaa kovempi mimmi, koska tää tappaa. Kevin ei tappanut äskeisessä rundissa ketään, mutta tää on tappanut jo. Ei, mulla loppu tappavälineet kesken.
Mä tapan sut, mä lupaan, että mä tapan sut, kun mä löydän jauhopussin tai jonkun. Oh my god, missä se on? Siellä, kelpalla. Oikeesti, tule tänne. Ei vitsi, se ei tullut tänne. Ei mitään, tapetaan se takapäin. Mä alan nyt tykkäämään tästä pelistä ja vähän, kun mä voin tappaa siitä. Ei, se oli paskaa se! Se heitti sen vitsi jonnekin 10 metrin korkeuteen. Eli nyt pitää olla kaikki ovet hoidettu. Nyt on vaan niinku tehtävänä sitten vielä tappaa. Tää on kyllä jännittävä. Nyt mun ei tarvitse siis enää mennä hakemaan noita toolpäkkejä. Mä voin vaan keskittyä niinku raakaan murhaamiseen. No eihän se tullu siitä edes. Tää aseiden etsiminen täältä valikoista. Missä mulla on, missä se jauhopussi on? Mulla oli jauhoja. Siellä on silitysrauta, siellä on jaha. Okei, no niin. Nyt mä sain ne. Silitysraudalla päähän. Se on kiva toi ääni, mikä klonk siitä kuuluu. On tää kyllä yksi huonoimpia pelejä, mitä mä oon oikeesti ikinä pelannut. Mä jotenkin luulin, että mä pääsen tässä niin kuin toisen näköiseen tasoon. Eikä tää hirveen joulunen kaos, tämä ihmettelee, että siellä ollaan kukkakedoilla ja muuta vastaavaa, että miksei ole jotain edes lumisia kenttiä, niinku come on. Tää meni semmosena niinku ilmaisena kännykkäpelinä, mitä, ei vitsi, mulla ei ollut aseet. Tää meni semmosena ilmaisena kännykkäpelinä, mitä ihan niinku, ihan pikkumuksut pelaa, eikä nekään jaksa sitä kauaa pelata. Mutta ei tämmösenä niinku oikeastaan hintaisena PlayStation 2 pelinä, niin ei vitsi, mä oon nyt pulassa täällä näin. Mulla ei mitään aseita. Joo. Mä luulen, että nyt meillä on joulumieli niin korkealla tässä vaiheessa, että ei pilata sitä nyt enempää tällä pelillä. Onhan tää nyt ihan kiva omistaa, sanotaan nyt silleen, että tää on kuitenkin Euroopassa ainoastaan julkaistu PS2-peli, ei mikään harvinainen tai arvokas. Kyllä näitä niinku vastaan tulee. Todennäköisesti näitä ei ole ihan hirveän monta kappaletta myyty. Mutta en mä tiedä. Niinku tietyllä tavalla se on kuitenkin yksi klassisimpia jouluelokuvia ikinä, niin kyllähän tämmösen pelin nyt niinku kokoelmissa pitää ihan niinku siitäkin syystä. Mutta ensi jouluna mä en tätä tule enää pelaamaan, sen mä lupaan. Enkä todennäköisesti koskaan muutenkaan. Ehkä mä näytän tätä mun lapsille ja sanon, että tämmöisestä joku on joskus maksanut. Ei mitään, tässä oli Retro Ykä. Kiitos katselusta ja nähdään jälleen seuraavalla videolla.